Kuka uskaltaa häiritä minua ankarassa ajatustyössäni? Mitäs? Hei. Mutta kuonu takkutukka se siinä. Voisinko minä saada hieman vettä? No, mikä ettei, näytät ihan kelpo turjakkeelta. Näytäpä tuosta. Ei kun minä tarkoitin, että minä haluaisin peseytyä. Sitä murjotaan rajupuoleisia vitsejä. Oi ähmänä. Eivät röllit peseydy. Sinähän olet sievä. Onko syntymävika vai sattuiko joku muu onnettomuus? Mitäs otuksia sitä muuten ollaan? Minä olen Milli. Milli Menninkäinen. Etkö sinä muista minua? Minä ainakin muistan sinut oikein hyvin. Minä ajattelin, että ehkäpä me voisimme olla ystäviä. Etkö sinä tajua, että me karmeat röllit emme missään tapauksessa voi seurustella kilttien olentojen kanssa? Nyt häivät äkkiä ulos täältä, ettei kukaan tiedä, että olet ollut täällä. Minusta sinä olet kiltti. Kiltti? Miten sinä voit olla noin pönttä? Mene nyt ulos siitä. Minä en ole nähnyt mitään, olen ollut koko ajan täydessä unessa. Kuinka sinä pystyt nukkumaan keskellä päivää? Minä olen aina ollut hyvää sängyssä. Mene nyt jo siitä. Sinähän olet vilustunut. Minäpä keitän sinulle hieman jäkäläteeten, niin... Et kyllä varmasti keittele mitään ällöjä litkuja. Ulos nyt vaan siitä. No, entäpä sisiliskon häntä lientä? Osaatko sinä tehdä sisiliskon häntä lientä? Otahan siitä lötjäkkeitä. Se on karmee, kurmee, limaisia ja löllyviä. Kuule. No. Tämä koti on minun kotini. Minun oma... Oma koti, Kullankalli. No, eikö ruoka maistu? Miksi te rällit ja me menninkäiset emme voisi elää sovussa ystävinä? Sellaista se on elämä. Mitä? Menninkäisillä on ihan erilaiset tavat kuin rölleillä. Te varmaan tanssitte ja halailette toisiaan. Kuinka niin? Katsopas. Näin se menee.